Esittelyssä IT4 Specialist High Velocity IT-valmennuskokonaisuus. Tämän valmennuksen aikana syönnetään toimintatapojen, joilla organisaatiot voivat toimia paremmin nopean palvelukehityksen ympäristöissä. Pyritään hakemaan enemmän ymmärrys siihen, että mitä se IT-muutos ja digitaalinen transformaatio organisaation toiminnan kannalta tarkoittaa ja miten me varmistetaan, että me tehdään oikea-aikaisia investointeja oikeisiin asioihin ja pystymme koko ajan vastaamaan liiketoiminnalliseen tarpeeseen, tukemaan liiketoimintaa nopeasti kehittyvällä palveluympäristöllä. Eli päästään oikeasti kehittämään sitä, miten me toimimme palveluntuottajana yhdistää myöskin erilaisia viitekehyksiä. Ja kyse ei ole vain siitä, että toimimme yhdellä viitekehyksellä, vaan aina organisaation toiminnassa meillä on useampia eri tapoja tehdä asioita, joissa meillä on hyvin tärkeää pystyä ymmärtämään, mitkä ne rajapinnat on ja miten meidän toimintamalli kokonaisuudessaan muodostuu. Hyvin tärkeää tässä yhteydessä on myöskin tunnistaa kehittyvien organisaatioiden ominaisuuksia, tavoitteita, jotta me saadaan hyvä perusta sille, miten me kehitetään meidän omaa toimintaa ja palveluvalikoimaa me eteenpäin. Tavoitteena esimerkiksi, mitä otetaan huomioon, on juurikin se investoinnit ja oikea-aikaiset investoinnit pystyä saamaan vastinetta sille, mitä me lähdemme kehittämään. Resilienttiys tuotannon kannalta. Kyky myöskin varautua ulkoisiin tekijöihin tarvittavassa määrin organisaation kannalta. Joka organisaatiossa sitten omaan liiketoimintaan ja siihen liittyviin tilanteisiin eli tilanteiden pohjalta arvioidaan se, mitkä ne varautumisen tarpeet ovat. Vaatimusten mukaisuuden kannalta pystyt todentamaan sen, että tuotetaan palveluita, kuten ollaan määritelty ja kuten meidän pitää, taas pohjautuen siihen, minkälaisella liiketoiminta-alueella ollaan. Mutta yhä edelleen kyeten siihen riittävän nopeaan kehitykseen, arvon luomiseen yhteistoiminnassa asiakaskunnan kanssa, vastata siihen, joko sisäisten tai ulkoisten asiakkaiden tarpeisiin, myöskin heidän oman liiketoiminnan tueksi. Näiden kannalta me lähdetään hakemaan jo vähän enemmän erityyppisiä osa-alueita huomioitavaksi ja ymmärrettäväksi. Esimerkiksi hieman chaos engineering puolta, tai sitten mitä tarkoittaa definition of done toiminnan kannalta, erittäin hyvä itse asiassa käytettäväksi määritteenä, kun puhutaan nopeasti kehittyvästä organisaatiosta. Tai sitten tuodaan sinne DevOpsin tueksi jo SRE:n kannalta olevia näkökulmia, eli Site Reliability Engineeringin kautta. Eli tavoitteita niiden huomioimista organisaatiossa, mutta myöskin tunnistamista siitä, että miten tämmöisessä organisaatiossa toimitaan ja mikä on meidän toiminnan käyttäytymisen kannalta tärkeää huomioitavaksi, jotta me saadaan meidän tiimit myöskin toimimaan tehokkaasti hyvinkin nopeasti kehittyvän liiketoiminnan tai palveluympäristöjen alueella. Koska aina näissä on olemassa semmoista tiettyä epävarmuutta siihen, miten me toimitaan tai mitä me kehitetään, ja vastaako siihen oikeasti asiakkaan tarpeeseen. Myöskin markkinatilanteet saattavat aiheuttaa sitä pientä epävarmuutta. Luottamusta edesauttaa meitä taas toimimaan tällaisissa tilanteissa. Luotetaan toisiimme, varmistaa se, että meillä on yhtenäisiä näkemyksiä tehdä asioita soveltuvalla tavalla. Me tiedetään, että asiat menevät hyvin eteenpäin. Sitoudutaan siihen meidän suorituskyvyn kasvattamiseen ja tekemiseen. Ei tehdä kuitenkaan hätiköiden, vaan tehdään hallitusti ja koko ajan kasvattaa meidän tehokkuutta oikeista alueista, oikeista asioista, jotta taas me pystytään siihen asiakkaan tilanteeseen koko ajan vastaamaan palveluvalikoiman kannalta. Tietyssä määrin uteliaisuutta mukaan. Tahtotilaa löytää se, että miten me voitaisinkin tehdä nämä paremmin jatkossa. Tuottaa vielä entistä parempia palveluita tai kehittää meidän omaa toimintatapaamme. Yhtenä keskeisenä, mitä katsotaan, on ITIL ja DevOpsin liittämistä kesken toisiinsa. Ja DevOpsin kannalta on perinteisesti lähdetty tällä vaakatasossa oleva kahdeksikkokuviolla. Ja sitten taas, kun me sijoitutaankin siihen, mitä ITILin Service Value Chainin aktiviteetit tarkoittaa, niin me saadaan aika hyvin toiminta sidottua toisiinsa näiden viitekehyksien osalta. Plan-vaihe on vielä siellä DevOpsin näkökulman ulkopuolella, silloin me puhutaan, sanotaan siitä korkeamman tason päätöksenteossa siitä, että minkä tyyppisiä palveluita me tullaan tuottamaan, mikä meidän kokonaisuudessaan portfolio on. Engage tuo taas sen hyvän yhteistoiminnan asiakasrajapinnan kanssa tai muiden sidosryhmien kanssa.
Ja improve vaikuttaa koko ajan meidän tekemiseen palvelun tuottajana. Sitten kun katsotaankin siihen tarkemmin keskiosalle, niin design, optain-vaiheen kannalta me tullaan siihen, mitä itsessään siellä kehittämisen osalla tehdään. Eli build, joka on sitten aktiviteettina IT4 puitteissa, on optain kautta build, ehkä mitä me hankitaan ulkopuolelta, mitä me rakennetaan. DevOpsi, devipuoli, tulee juurikin siihen rakentamiseen. Transition, hallittu siirto tuotannollisen ympäristön, DevOpsin kautta deploymentit ja release. Ja tuetaan, toimitetaan palvelua asiakkaalle ja tuetaan asiakaspalvelun käyttämisessä, toisin sanoen run ja monitor vaihe DevOpsin näkökulmasta. Koko ajan tieto siitä, miten meidän palveluympäristö toimii, millä tasolla se on. Ja se, että se vastaa siihen asiakastarpeeseen nyt ja tulevaisuudessa. Voidaan tähänkin ottaa esimerkiksi SRE-näkökulmasta vielä varmistus siihen, että me tuotetaan palvelua sillä tasolla, mitä me ollaan asiakkaalle luvattu. Ja vähän päälle, mutta ei tuoteta myöskään ylipalvelua eikä alipalvelua missään tapauksessa. Nämä ovat muutamia keskeisimpiä teemoja siihen, mitä käsitellään IT4 High Velocity IT-valmennuksessa. Eli lähdetään vastaamaan enemmän siihen nopeasti muuttuvaan liiketoiminnalliseen tarpeeseen, sitä kautta myöskin jo muutoksen organisaation toimintamalleissa. Lisätietoja valmennuksien osalta löytyy esimerkiksi Vakarun sivuilta tai oppia.fiin kautta. Ja aina voi tietenkin olla suoraan yhteydessä meihin. Kiitos.